Tuomas Mäkelä, Olli Kunnari nyt matolla. Joukkuekilpailussa Mäkelä, Kauhalalta Kunnari Rovaniemeltä. Ja Tuomas Mäkelä voittaa. Näin tämä ottelu meni 5-0 Kauhalalla. Siirrytään kolmannelle kierrokselle. Lappeenrannan varuskunnan urheilijat vastaa Niinisalon varuskunnan urheilijoiden ykkösjoukkue. Lappeenranta painii punaisessa välissä, Niinisalo sinisessä. Ensimmäinen ottelu menee luovutukseen. Matti Koosa saa siinä voiton kumartamalla, kun Lappeenrannan päivää asetetaan edustajaa tähän sarjaan. Kisa Renko, Sami Kramari, toinen pari, 75 kiloa. Eli Pisa Renko Traanpari. Pisa Renko luovuttaa, Traanpari saa voiton näin. Sitten Antti Naukkarinen, Lappeenranta, Mikko Terävänen, Niinisalo. Naukkarinen sininen, Terävänen sininen. Ensimmäinen jakso Juho Nurmiselle keskimatolla, 174 kiloa. Ja kyseessä siis Reikkaan Rohmalainen päivä. Sasu Kaakinen ja Jani Kuparinen on valmistautunut. Eli Antti Naukkarinen, Lappeenranta, Mikko Teräväinen, Niinisalo ykkösjoukkue. Sotilaspanan joukkue kilpailussa. Korjataan, mentiin vähän liian hätäisesti, eli nyt tulee vasta tuo Pisa-Renkko Traanpari-ottelu. No niin, Pisa-Renkko, voittaja Juho Nurminen, matolla 2, jaksoi 2-0. Mennä otteluun 132, Sasu Kaasinen, Janne Kupiainen, Kaasinen punainen trikko, Kupiainen sininen. Avustaja kehästä Taineen erä. Eli tosiaan, anteeksi, mentiin vähän liian kovaa, eli nyt Andre Pisarenko ja Sami Traanpari. Hyvä koske! Ja keskimatolle Kaasinen Kupia. Kaasinen saa voiton luovutuksella. Ei,
Hirvet keskimatolla sarjaa 84 kiloa. Kalle Rämä, Joonas Laaksonlainen. Vavaa Kosken! Ja nyt sitten Antti Naukkarinen, Mikko Teräväinen. Toteuttaen joukkueen kilpailussa, niin vastakaan Lappeenrannan ja Heinosalon Varsuun on sinne joukkueen. Ei nyt kyllä. Kalle Rämä on jo matolla. Tämäkin ottelu menee luovutukseen. Laaksolaita on loukkaantunut, ei pysty ottelemaan, niin voi Kalle Rämälle näin kumartamalla. Sisäkkäkin. Kakkosmatolla voitto Mikko Teräväiselle. Seuraava ottelu Simo Husu, Miika Peltonen. Ykkösmatolla mennään jo kolmannelle kierrokselle 96. sarjaan. Vastakkain Santeri Repo, Armas Enojärvi. Laadustuottelu hyvin. Tiukkaa matsia kuitenkin. Ja seuraavan ottelun tuomarista Kehä Järkinen arvottelemaan Heppälä Immonen Sinkkaan. Ja ajan tuossa Eurikaan. Juho! Se on vissiin kuin yksi vaan välissä. Peltonen voittaa sanaparin. Ja sitten yli 95 kiloa Eppu Kauppinen ja Janne Rintala. Kauppinen punainen Rintala. Avustajat kehästä kolmas perä. Ykkösmatolla painetaan nämä 96 kilon sarjan kolmannen kierroksen kaksi ottelua. Sen jälkeen pidetään 10 minuutin tauko, että ottelijoille tulee hiukan palautumisaikaa. Eli ykkösmatolla kaksi ottelua ja sen jälkeen 10 minuutin tauko. Rintala voittaa suovutuksella tuon kautta 1-0, niin tuo pari. Edelleen kolmatta kierrosta, nyt Kouvola Varuskan urheilijat punainen, Rovaniemen Varuskan urheilijat sininen väri, Antti Hurme, Juho Vaare. Hurme, Vaare. Sitten Mäkelä, Fiskari, Hietanen ja Savolainen. Vaara luovutti edellisen ottelun, luovuttaa tämänkin, kyllä. Hyvä, no mennään Jyrä päälle! Lisää vaan! Hyvä! Seuraava pari. Hyvä! Turpaa vaan! Mitä? Toi oli paljon oppimisempi tuo insinöörin majuri. Jussi Mäkelä vie Kouvola Varuskan urheilijat 2-0 johtoon, sitten Jerry Hietanen ja Sami Savolainen.
hyviä keskimatolla ensimmäisen jakson 3-0. Ja tämän keskimaton ottelun jälkeen vielä yksi ottelu, sen jälkeen 10 minuutin tauko. Ja tämän ottelun voittaja tuomari ääni 2-1. Insinöörimajuri Harri Saarinen, Tampereen varuskunnan puheenjohtaja.